valtakunnallisesti niin kuin aika harvinainen tilanne, että tietyn asiakasryhmän palveluja parannetaan sillä keinolla, että aivan oleellisesti heikennetään toisen asiakasryhmän merkittävän suuren asiakasryhmän palveluja. Mulla on ajokortti, mutta mulla ei ole autoa. Se sotii täysin mun arvoja vastaan. Mä haluun, että maailma pelastuisi näille kahdelle lapselle, jotka tässä mun vieressä istuu. Niin se ei vaan niinku pelastu sillä, että me ajetaan yksityisautoilla. Ja mä joudun tekemään mun aikataulut, työaikataulut, perheaikataulut VR:n mukaan. Ja tällä hetkellä mä sovin neuvotteluja niin, että mulle tulee sitä mainittua 2 tunnin luppoaikaa Helsingissä, kun mä en pääse takaisin mun työpaikalle tai mun kotiin. Mun täytyy yrittäjänä olla kateellinen VR:lle. Olisi aika hienoa, kun tämmöinen määrä asiakkaita tulee vaatimaan, että tuokaa niitä palveluita. Meillä olisi kuivaa rahaa, vinoja, pinoja, ja me halutaan vaihtaa ne palveluihin. Mutta konkreettisesti mä kyllä totean uudestaan sen, että VR:lle, että palauttakaa, vaihtakaa ne paikallisjunat jonnekin muualle ja pankaa pikajunat tänne pysähtymään. Niin kuin sanoin jo tuolla viimeksi, niin mehän mennään ollaan helppoja. Meille riittää se, että ne IC pysähtyy tässä. Ja tämä on elinvoimakysymys, niin kuin erittäin hyvin muistutettiin, yksittäisten ihmisten, yritysten toimintamahdollisuudet tänään, mutta myöskin sitten tulevaisuudessa edunvalvonta sen hyväksi, että uusia yrityksiä ja organisaatioita tänne uskaltaa sijoittua. Et meillä on saavutettavuus kunnossa. Ja niin tähän väliin nyt kaikki te nostakaa kätenne, joille on tullut haittaa siitä, että nämä junavuorot ovat vähentyneet. Eli siis lähes kaikille. Hyvä. Ja nyt sitten otetaan yleisliikennettä, niin kaikki tämä tällainen tiheällä vuorovälillä kulkeva pendelöintiliikenne kaikkialla, ei pelkästään Suomessa, niin on sitä useimmiten yhteiskunnan tukemaa liikennettä. Ja se johtuu siitä, että juna on varsin kallis väline liikuttaa tunnin vuorovälein tai puolen tunnin vuorovälein tai mikä se työmatkaliikenteen ideaalitapa sitten onkaan. Ja sitä ei ilman yhteiskunnan tai HSL:n tapauksessa merkittävää kuntatalouden tukea pystytä järjestämään niin tiheästi kuin mitä asiakkaat sitä toivoo. Ja tämä on se niinku hyvin normaali tilanne johtuen nimenomaan siitä, että tämä on kallis väline myöskin liikuttaa, eikä pelkästään Suomessa.